Bonjour, ça va? Nyt sitten vähän ranskan kielelle vaihdettiin, eli ollaan tällä hetkellä saapumassa just Lyoniin, tai menossa itse asiassa Lyonin läpi. Oltiin viime yö Etelä-Saksassa yöpymässä tosi kivassa matkaparkissa, tosi siisti, hauskat Halloween-koristeet, kaikki toimi sähköisesti QR-koodilla. Siellä ei ollut henkilökuntaa, siellä oli vain 15 asuntoautopaikkaa. Itse kyllä tykkäsin tosi paljon siitä, että oli rauhallista ja mukavaa. Sitten lähdettiin köröttelemään tänne Ranskan rajan yli ja olisi tarkoitus tänään päätyä tuonne Etelä-Ranskaan ja näin. Nyt mä voin kuvata teille ruutukuviota ja kaikkea muuta vähän Lyoniin saapumista. Jees. Eli mitäs vielä? Tosiaan Ranskan moottoritiet oli aika kammottavassa kunnossa. Ei kiva. Oli tehty jostain ihme betonilaatoista ja auto tärisi ja kilisi ja kolisi ja tosi epämiellyttävä ajaa. Saati sitten, että siellä on niitä kaistapäitä, ketä vetää 300 ohi, että koko meidän vaunu tai mikä auto oli ja heilahtelee aina silloin tällöin. Ja vaikka sunnuntaina sieltä ajeltiinkin sieltä Saksan läpi, että rekat oli parkissa ja näin, niin silti siellä oli vähän epämiellyttävää ajaa verrattuna nyt näihin Ranskan mukaviin maksettuihin ja sileisiin teihin. Ja liikenne on huomattavasti hillitympää. Muutamasta Ranskan tietullista ollaan jo selvitty. Jaskane tosiaan hoisi hienosti. Jei! Hoiti. Turkulaista. Joo. Niin. Tullaan näköjään Lyonin keskustaan. Niin, tullaan Lyonin keskustaan tuossa kohtaa ja mennään luultavastikin sen yli. Katsotaan, miten meidän käy. Ranska on tosiaan ottanut tuollaisen uuden liikennemerkin käyttöön, tuollainen ihme ruutukuvio mustalla pohjalla tulee tuolla. Siitä saa ajaa vain Renault-merkkisellä autolla. Joo, no sitä se ei tarkoita, vaan siinä on joku... No ainakin bussit ja taksit saa ajaa ja ajoneuvot, jotka painaa alle 3,5 tonnia, jossa on vähintään 2 matkustajaa. Periaatteessa mekin siellä nyt pystyttäessä saataisiin olla. Joo. Keli on ollut vähän vaihteleva tänään. On ollut pilvistä, harmaata, mutta sitten on alkanut paistaa aurinko. Se on ollut kyllä tosi mukavaa. Lämpöä on tällä hetkellä 13,5 astetta. Joo. Tästäkö me maksetaan? No tästäkö me maksetaan? Nyt me ollaan maksuttomalla tiellä. Onko tää maksuton tie? On, tää on maksuton tie. Ei ihmekään. Joo, tää ei oo sitä sileätä Ranskan moottoritietä, mitä mä kehuin äsken. Mä ajattelin, että mä en oo tosiaan videoita hirveästi ehtinyt editoida enkä tehdä. Ensinnäkin siellä laivalla oli se jäätävä myrsky. Tuulta 38-40 metriä sekunnissa, niin aivan järkyttävää. Siellä oli nettiyhteys, mitä ei käytännössä katsoen ollut. Aivan täysin surkea. Sitten on tosiaan nämä ajopäivät niin mennyt aika pitkään, niin en sit lähde mitään editoimista enää kokeilemaan. Et jossain kohtaa ehkä yhdistellä näitä videoita yhteen tai näin, mutta ajattelin nyt vaan lykätä vaikka tämmöisen videopätkä sitten, missä kerron muutaman päivän kuulumiset. Jees. Eipä tässä mitään. Me jatketaan Lyonin lähestymistä. Ciao!